No niin, siellä tuli nyt Kiuruveden metsolla, niin ruvetaan tuossa asentelemaan se ruohonleikkuri, robottileikkuri, niin lyhyen tuota pihaamolle, niin ei tarvi ennen tuota ite sitten touhuta. Sieltä se löytyy jostain, katsotaan. Tuo on laite. Niin se tällä laitetta se kaapeli. Kaapelikone, joo. Upotetaan tonne. Elikkä tuo on semmonen niinku rajakaapeli, että se tuota se kone niinku kiertää missä mennä tuo kaapeli sitten. Joo, eli tosiaan ensimmäinen operaatio on se, että rajataan se alue, missä se liikkuu se ruohonleikkuri sitten. Ja tästä esimerkiksi tämä alue, missä on paljon ja tässä lapset leikkii paljon, niin lasten leluja on, niin se on tästä sitten vedetty justiin sillä, että tullaan tuosta puitten vierestä noin. Se johto, että tuo alue on niinku Tuolla se ei käy. Ja vähän tuommoisia alueita ohitetta, missä niinku on tavarata saattaa olla enempiä näin. No niin. Kiekka on tehty. Nyt on pihaa rajattu ja sitten varmaan laitetaan seuraavaksi aparaatti. Tämän hakukaapelin vajan vielä tullut. Niin vielä tullut jo toinen kaapeli. Joo. Tuossa on sitä pitkin takaisin. Mikäs kaapeli tämä oli? Tämä on rajakaapeli. Rajakaapeli ja sitten laitetaan vielä hakukaapeli. Hakukaapeli. Joo. Eli hakukaapelia pitkin se osuu takaisin latuun. Joo. Mitenkäs se sitten se koko systeemi niin kuin toimii? Onko se siinä, kun pystyykö sen laittamaan niin kuin sen koneen tietyn väliä ja miten se lähtee sitten liikenteessä? Aika ikkunalla se ajetaan se, että kuinka paljon se ajaa. Eli, joo. Eli tuota, nyt varmaan tähän aikaan vuosta saa ajaa niin kuin 24 tuntia. Niin, kyllä. Ja välillä sekä välillä lattautumassa ja tuossa lähtöön. Niin. Itse ei sitä tarvii välillä. Ainoa vaan sullakin on joku puu tässä, että jos niin. Se tippuu oksia, niin voi olla, että joutuu käymään niin kuin pelastamassa sen. Niin, kyllä. Katsotaanpa sieltä, minkälainen aparaatti sieltä paljastaa. Tuommoinen. Automoveri. Se on aika iso loppu. On, no joo. Tämä nyt on tämmönen keskikoon. Niitä on vielä isompiakin. On. No tosiaan, niin metsolla käy sitten aina asiakkaalle, kun tämmösen homman niin asentamassa sen ja vetämässä kaapelit, niin ei tarvii sitten itse tolskata. Tolskataan vierin niitä, niin tuota, näin se on. Ja se on tuolla mua sisällä suojassa tuo kaapeli, kun niin. Se kaapelikonnella vajetaan. Niin. Siinä on tuo lattausasema sitten. No niin. Siinä katsotaan. Mitäs siihen nyt? Laitetteko siihen joku ohjelmointi? Perusasetukset laitetaan, eli tuota, kello aikapäivämäärä ja missä muassa ollaan. Ja. Joo. Eli se nyt vähän hölmön näköisesti ajaa ensin tänne päin vähän matkoa, sitten ajaa tuolle puolelle. Joo. Tuota startista ja silloin läks. 24 tuntia nyt höölle. Joo, ei tarvi ennen kalaresuja lääkkeen ruveta ajamaan nurmikkoa. Niin. Eikä ole vinkumassa ylityöllisiä niin. Pyhäkorvaksi.
Siellä se painaa menee. Ei koira, ei välitä mitään. Ei se paljon. Se on tottunut, kato sisällä, kun on se tuo pölyimuri. Niin. Sielläkin on robottiimuri. Niin justiin. Se on tottunut jo tuonut härveleitä. Jotkut produt tai yksilöt on niin saattaa olla hirveän ärhäkkäitä, kun niin ei tietysti tajua, että mikä se on. Niin kyllä. Joo, mutta Kiuruveen Metsolalta löytyy näitä ja kahtokkehän Metsola YouTube-kanavat, että sullahan on siellä kaikkea metsurivideoita ja opetusvideoita ja kaikenlaista niinku meidän toimintaan liittyvää tuota ohua. Joo, pihapuun kuvaatoja ja kaikkea siltä väliltä. Mutta ei mitään, pitää tässä päivitellä muutaman päivän päästä katsoa, että mitä se on saanut aikaa. Että no niin. Onko nurmikko pysynyt puhtana ja leikattu? Lissee vapaa-aikaa. Niin. Mutta ei mitään näihin kuviin ja näihin tunnelmiin. Ei.